Alasteesta Sara ja Siiri. Kuten kaikki tietää, mä viihdyn ehkä paremmin hevosen selässä, mutta tänään mä ajattelin vähän ajaa. Ja ennen kaikkea ajaa ekaa kertaa kilpakärryillä. Ja mä panostan vähän tähän varustukseen, että ennen kaikkea materiaali on lähtee tänään, jotenka mulla on päällä tämmönen ammattikuskin ajopuku. Sitten mulla on tallin eniten tiedanneen hevonen ja jenkkikärryt tietenkin, mikä on tämän hetken kuuminta hottia. Ja ajattelin lähteä vähän ajelemaan. Lasit piti laittaa. Noniin. Anna mennä. Kenkiä mä en vielä ottanut pois, mä säästän ne sitten ensi kertaa, kun näistä olosuhteista ei nyt tiedä. Oli ihan jännää. Lempijuomaa Pepsi Maxia. Hippis. Ihan kerralla. Liian pokasta. Mä haastan ton Sanna Mikkola, Soile Heinonen, Antti Perttunen ja rakas äiti Sirpa Perttunen pääset touhuun hevosten kanssa. Mäkin on 48 tuntia aikaa tai 24 Pepsi Maxia mulle. Kiitos!